cosa che tutto un taccio di dico porta un sacco di farlo. Sinä on jäänyt. Sinä on jäänyt käyttämättä. Kalakkisäkki. Traali ottaa vesinään. On se ihme juttu, se ruisa on ihan tahansa. Älä nyt eteen mulahasta. Tuollahan Islomi lähellä siellä Miermellä, siinähän on kato keväällä aina sen käsikalaa. Niin, rautas. Rotimus. Niin, kyllä. Kyllä ne aina vaan vaatellut noita puroja. Niin, on ja teillä oli hyvät kalaneet. Ja marjamaat oli, kun tuo hillo kerättiin, niin täällähän oli hyvä. Tässä on sitä vielä kerätä olevista. Että tällä. Tässä olisi hei pari pyrkkiä. No tahtaa irtaa, mutta se on vain yksi kädessä. On kyllä enää järvenveltä näet. Oi, älä tuu pro itses. No, hyvä kosti. No, joo. Koko kaivoslaki uusi. Ei tämä ole ainoa. Tämä on jäävuoren huippu, joka on nyt vielä esillä. Se on joka puolella Suomen maata ja koko Suomi on ollut. Koko Suomi on ollut myymässä näiden noilla. No, et polta taskupohjan reikä ja putoa johon. Joo. Adventures at Talavera.
ne tulokset tule. Meillä on otettu täältä näytösalueella. Meillähän otettiin vesinäytteitä vähän eri syvyyksistä, mutta se vesi ei ole ollenkaan kokoontumista, tämä muka tai metallimönniä. Ja sittenhän täällä on puolta sammakkoja, ne sammakokin lähetettiin tutkittavaksi. Se varmaan pari viikkoa kesti. Minä voin käydä viemässä tuonne määrin. Niin, jos me vaikka sattuu karviin. Kumpparit tuli jo kuvaa. Otetaanko kuvaa kumpparit? Tämä on tietysti vihreä. Tämä kiinnostaa yksi kysymys, mikä meitä kiinnostaa ja ihmetyttää ihan tavattomasti. Se, että mikä helvetin takia sitä kalkkia ei pate niin varoaltaisiin, vaan tänne maastoon. Minkä helvetin takia ei pysäytetty sitä uraania myrkkyvuotoa sinne varoaltaisen kaivosalueen sisälle? Minä väitän, että siinä on syynä se, että ne haaveilee vielä käyttävässä sitä nestettä prosesseissa ottamalla metallia talteen. Mutta siinä ei pitänyt olla metalleja, koska se oli kipsisakka altaa jälkeen tullutta vettä piti olla. No ei nyt, prosessivettä nyt pumppavat niitä loppuja kaivosmonttuun. Kyllä. Eilisä päivänä minä Ruokonen soitti, niin silloin mä, että onko totta, jotta työ pumppuutta niitä, niin sanoi, että kyllä se on. Kyllä. Ensin pumpattiin kaivosmontusta kipsisakka-altaasi, joka levisi, ja sen jälkeen pumputaan takaisin niin sinne. Mutta se mysteeri, minkä takia Talvivaara ei useista pyynnöistä huolehtu, mä olin yhteydessä suoraan Nissisen, sanoi, että kalkitkaa nyt niitä vesiä siellä, että ei myrkyt tule tänne. Ei ole tapahtunut. Mä väitän, että siinä on se yksi selitys, voi olla se, että sinne kipsisakka, se vesi, mitä louhokseen on pumputtu, ei ollutkaan pelkkää kipsisakka-alta ylivuotoa, vaan sinne on varastettu prosessivettä. Siellä on liikaa urania ja liikaa metallia siihen, että se olisi ollut sitä vettä, josta metallit otettu jo talteen. Ja se happamuus myös. Miksi se muuttuu happamaksi? Onko, esitän tutkimuskysymyksen, onko laskettu kaivoslouhokseen luvatta näitä prosessinesteitä, jotka on happamia? Niitä on oltu kysyksiä tuolla. Kuusilla on näkökulmaa, minä etelisellä päivänä, kun mä tulin ilmiin.